No? Onks sun sitä? Joo, ei ku joo, on mun sitä. Onks sun rahat? Löytyy, mut mä haluaisin kyllä nähdä se eka. No, sitten ei tuu mitään diiliä väliin. Joo, okei. Okay. Joo, hetki pieni, mä otan sen sun. Hehe! Voi jumalauta! Mun elämä on niin hyvä! Bensa loppuu! Missä kokaini on? Mikä helvetti kokaini? Älä leikki tyhmää ja vasta kysymykseen! En mä tiedä mistä puhuu! No mitä sä siellä sit odotit? Mä näin kun sä pysähdyit siihen ja mä ajattelin vaan kusettaa sua. Mä lupaan, mulla ei ole mitään kokainia. Sä saat vaikka rahat takas jos sä haluat, mutta älä vaan ammu mua! Väärä kohde. Voitte lopettaa tähtäämisen. Kuitti. Joo, toi oli vähän noloa, kuitti. Haist paska. Kuitti.